Tässä on ollut pari hyvää päivää, sitten on vähän huonompia päiviä. Ei porukkaa kasassa. Meidän henkinen johtaja Maikkeli puuttuu. Hän on Saksassa leirillä ja näin, että... Terveesti täällä. Jaano omalla kohdalla jalkaa vähän kipeä. Kiitos erään toverimme tuolla. Ihan aggressiivinen peli on ollut tällä hetkellä. Että... Onko me tuolla Heikki näyttää olla aika tyhmän näköinen. Että... En mä saa vastata nähdä mitään. Mitäs muuta? Älä kuvaa. Joukkueen henkistä yhdistys. Kyllä se näyttäisi olla siltä. Heikki on aika eko nykyään. Kyllä todellakin pitäis. Valinpa Heikki jos nimenomaan. Että kyllä muuta on hyvin tyyppi. Heikki on vähän tällainen niinku, että eikä taju tollasta pelinäköinen. Heikki hyvä. Kaikki kannustaa rohkeita toisiaan ja sekin vilkuttajat siellä. Heikki mulle kiitos. Mä en tykkää sun, sori. Sä et tykkää Heikistä. Mä en tykkää Heikistä siinä mielessä. Heikki on ihan kusipää ilmeisesti sun mielestä. Kyllä mulkku jätkää oikeesti, mutta on nyt sitä. Eiköhän tässä ollut kaikki mitä me halutaan tietää. Vittu! Joku faneille, Erkille tottakai terveisiä, että Erkki on hyvä ihminen ja... Sori valmenta, sori hetki, terveisiä silläkin on muuta tekijä. Kahi on hyvä tyyppi varmasti. Vittu sun kanssa, anna fanit mulle täällä. Iiro Broidi, Iire, terve. Se nyt terveisiä. Tullaan kattoo Veikkaus, joka tuossa on Pudisto Hesakappi ensi vuonna ja... Mikäs siinä?